No niin, moi moi, täällä Pete taas ja nyt on sitten vuorossa tämän oman mean shift algoritmin esittely ja mä tein tämän viime keväänä, mä vähän sitten muutin tässä muutama päivä sitten ennen kesää kuitenkin, että oli vähän aikaa hakusassa siihen, että mitä mä oon nyt niin tässä tehnyt, että kun en kommentoinut kovin hyvin tätä koodia mutta yritetään tässä nyt mennä ja katsotaan. Ja tämä on sen verran kuitenkin matemaattinen ja vähän monimutkaisempi algoritmi siis niin kuin sillä lailla. Niin ehkä mä en nyt ihan kauhean syvällisesti rupea tätä selittämään. Että jos on jotain kysymyksiä ja haluatte tarkemman selityksen, niin mulle voi lähettää viestiä. Ja sit mä myös laitan ton linkin nettisivulle, josta mä oon ottanut tähän ideoita. Ja koodiakin otin melkein, voi sanoa, että ihan suoraan. Se on sama nettisivu, joka oli silloin siinä, kun mä esittelin sitä mean shiftin teoriapuolta, niin siis on se sama. Näitä on myös muitakin mean shift-algoritmeja tuolla netissä, mutta kovin montaa näitä ei löytynyt. Mä löysin ehkä kolme, jossa yhdessä, siis tämän lisäksi kaksi tämän sivuston, missä oli niin kuin vähän koodia. Niin kaksi muuta, mutta se toinen niistä oli semmoinen, että siinä kovakoodattiin eli laitettiin sinne suoraan se, mitä me halutaan sen meidän ympyrä, minkä sisälle me piirretään aina pisteet, että mihinkä klusteriin se kuuluu, niin me piirretään se ympyrä, niin siellä me kovakoodattiin se sen ympyrän säde, eli se radius siitä, klusterin keskus centerpisteestä sinne siihen panfidin siihen ympyrän kaarelle. Niin me sinne laitettiin vaan siinä yhdessä koodissa, niin sinne laitettiin vaan niinku esimerkiksi nelonen tai joku muu vastaava. Ja mun mielestä se ei ole kauhean fiksu, koska ollaan kuitenkin unsupervised learningissä, eli siis tämän tämän koneen pitäisi, tämän algoritmin pitäisi itse määritellä se, että mitä, eli data scientistin ei tarvitsisi tehdä yhtään mitään, että se vaan laittaa datan tänne ja se toimii siinä. Ja tässä on nyt tällainen ratkaisu, että mä annan sinne sen ympyrän kaistan leveyden, se panfidi. Mutta jos en mä anna sinne mitään, niin se määrittelee sen 0,5, sen kaistan leveyden, jonka mukaan se sitten laskee sen säteen siitä centerpisteestä. Ja se lasku tapahtuu tällä lailla. Käytännössä nyt ei ihan, tämä nyt ei ihan täysin laske sitä, tämä laskee itse asiassa, kun me määritellään niitä pisteiden paikkoja, että miten me muutetaan sitä niitä ympyröitä, että me piirretään sinne useampia ympyröitä ja ne ympyrät liikkuu siellä. Ja sinne tulee lisää, sinne ympyröiden sisälle tulee lisää pisteitä ja osa pisteistä lähtee pois. Niin me käytetään siellä semmoisia feitsejä, painoja, joita tuolla neuroverkkopuolellakin käytetään. Eli me muutetaan niitä, että me saadaan se niiden ympyröiden paikat muuttumaan, koska mehän ei voida vaihtaa näiden pisteiden paikkoja. Ja sen takia mä teen esimerkiksi täällä niin useampia noita taulukoita, listoja kautta taulukoita, että mä en muuta noiden pisteiden paikkoja, vaan mä muutan niiden semmoisia niin kuin apumuuttujia, että mä piirtelen sinne, että vaikka mä nyt tässä ei, mä näkösälle piirrä yhtään mitään, siis ympyrää, mutta siis tuon koneen muistiin
tulee kaiken näköisiä ympyröitä. Ja tota, ja tää niinku tekee sen, että me katsotaan ne tota painot, minkä mukaan me lasketaan ne. Ja tota, sitten tässä mulla on toinen apufunktio, joka laskee tota sen meidän kahden pisteen tai kahden vektorin tai no voi sanoa, että kahden pisteen niin me etäisyyden. Me käytetään tota nampaista löytyvää funktiota siihen. Ja tota joo. Ja niin. Ja sitten mulla on vielä tää colors tota funktio, joka tekee sen, että se tota laittaa ne oikein väriseksi. Eli esimerkiksi niin kuin tässä nyt ja tuolla vähän isommassa mittakaavassa ja tuossa sitten se iiristadasetti on laitettu sinne. Joo, mutta jos me lähdetään käymään tätä algoritmia tällä nopeasti läpi, niin tota, eli se on nyt itse asiassa niin kuin tämä. Tämän solun sisällä on niin kuin, ja täällä me sitten tota luodaan se tota algoritmi tai se malli ja tota ja sitten me fitataan sen ja sitten me katsotaan sitä, mitä tulee tulokseksi ja sitten me käytetään tota colorsia siihen, että otetaan sitä aina sopiva väri ja sitten piirretään se ruudulla. Eli noin on noin, mutta nyt tota, eli meillä on ensiksi tässä konstruktori, johon me annetaan niin kuin arvoksi se, että mitä kerneliä me käytetään. Mulla nyt ei ole mitään muuta kuin tuo Gaussian kernel. Voisihan sinne varmaan tehdä muitakin, mutta siihen mä nyt en rupea. Ja tota, mä luon sen kernelin sinne. Eli ne ympyrät tavallaan, mitä me aina piirretään sinne. Ja tota, sitten meillä on tämä fit, jossa tavallaan tämä koko homma niin tapahtuu. Sitten meillä on tämä fit kutsuu tota shift pointsia, joka niin kuin, no tämä ei varsinaisesti niitä pisteitä siirtele, koska ne pisteet ei tosiaan siirry, vaan se, ne tota, piirretään sinne niitä ympyröitä ja ne niin kuin muuttuu. Mutta pisteet tavallaan siirtyy aina niin kuin toisesta klusterista toiseen, vaikka ne ei niin kuin siirry mihinkään, koska meidän tarkoitushan ei ole muuttaa tätä dataa millään tavalla, eli siirtää niitä pisteitä, mutta siis tämä niin kuin katsoo, tämä siirtelee niitä eri klustereihin niin kuin, ja tavallaan niin kuin sen piirtelee sinne ne viivat tai ne ympyrät. Ja tota, sitten tämä niin kuin tässä funktiossa, niin me määritellään, että mihinkä klusteriin se kuuluu. Eli mennään tuohon fittiin nyt ensiksi. Eli tota, me annetaan sinne se itse luokka, ne pisteet ja sitten toi kaistan leveys, joka on tota, defaulttina 0.5. Ja tuota kaistan leveyttä muuttamalla muuten voi sitten vaihtaa pikkusen ton tota algoritmin toimintaa. Eli sitä voi säätää, hieno säätää tällä. Ja sitten kun mä siinä tota puhuin, että toi mean shift, niin se on huomattavasti raskaampi algoritmi kuin tota k-means, niin tota tää raskaus tulee nimenomaan tästä, että meidän pitää itse laskea tää radius ja tämän niin kuin näiden ympyröiden, että mihinkä ympyrään se, eli meillä ei ole sitä niin kuin arvoa siellä, että minkä tota kokoisia ne ympyrät on siellä, vaan tota, no tässä meillä on se panfitti, jonka avulla me lasketaan, jota apuna käyttäen me lasketaan sitten se tota etäisyys sieltä kehältä, mutta tota tai siis sen kehän
etäisyys oikeastaan siitä keskuspisteestä. Elikkä ja että mihinkä pisteeseen sitten, tai mihinkä klusteriin, minkä ympyrän sisällä ne pisteet menee. Mutta mä muutan noin ton datan nyt ensiksi numpy-arrayksi. Se on helpompi käsitellä. Sitten mä laitan tällaisen kuin shifting listan, joka periaatteessa nyt tässä alkuvaiheessa, niin se laittaa jokaisen pointsin kohdalle niin kuin truun. Eli jos katsotaan täältä, niin mulla se tulostaa niin kuin true. Eli mä tulostan tässä yhdessä kohtaa sen listan. Eli tämä tarkoittaa sitä, että niin kauan kuin tuo on jokainen näistä alkiosta on true, niin se piste on edelleen niin kuin siirrettävien listalla tavallaan. Eli se ei ole vielä oikeassa paikassa, tai siis se ei ole oikeassa klusterissa. Eli siis se on edelleen niin kuin siirrettävänä, jos ymmärrätte. Niin sitten kun tämä muuttuu jossain täällä tulevaisuudessa, mä nyt tähän löydä sitä, niin siinä vaiheessa, kun se muuttuu falseksi, niin silloin eli tuossa mä muuten printtaan ne truut sinne. Eli tämä nyt voisi ottaa periaatteessa tästä pois, että mä otan tämän pois, että se ei niitä truuta sinne tulosta tuohon tähän notebookiin sitten enää sinne, kun mä laitan tämän GitHubiin. No niin, ja mutta sitten siinä vaiheessa, kun joku näistä pisteistä tässä shifting-listassa muuttuu, niin kuin true muuttuu falseksi, niin me tiedetään, että se piste on niin kuin tavallaan oikealla paikalla, että me voidaan hypätä sen yli, sitä ei tarvitse enää käsitellä sitä pistettä. Ja sitten meillä alkaa päättymätön silmukka, elikkä jonka sisällä me sitten niinku tehdään ne jutut. Ja mä määrittelen tänne esimerkiksi niinku max distin, eli mitenkä kaukana se piste voi olla sieltä keskustasta niin, että se on edelleen siinä klusterissa. Eli tällä hetkellä se on 0, nyt alkuvaiheessa. Ja sitten mä käyn jokaisen, tämän justiin tämän shift pointsin, eli ne jokaisen pisteen läpi, niin monta, tai siis tämä shift pointshan ei ole, tämä ei se sisällä niitä pisteitä. Tämä sisältää vaan sen, että onko se true tai false, että onko se niin kuin se piste oikealla paikalla, onko se siirrettävien listalla vai onko se jo oikeassa klusterissa. Mutta täällä on kuitenkin yhtä paljon näitä alkioita kuin tuossa siinä datassa, niin me voidaan käydä tämä läpi. Eli lähdetään nollasta ja mennään niin pitkälle kuin sitä riittää. Ja sitten jos toi shiftingiä ei ole, eli tämän voisi kirjoittaa myös, että if shifting on yhtä suuri kuin false, eli se on sama asia, niin silloin continue, eli hypätään, eli siis mennään seuraavaan, eli toi i kasvaa tuosta, eli meidän ei tarvitse tehdä tätä tässä, eli silloin meidän ei tarvitse enää muuttaa sitä. Ja sitten mä teen vielä uuden apulistan, tommosen kuin p shift initti, eli se, että missä se alun perin on se piste tai siis tai se kaari. Elikkä kun mä pidän sen niinku tallessa, että mä lähden sitä muuttamaan. Ja sitten
Sitten mä kutsun tätä funktiota, joka palauttaa mulle sitten ne pointsit. Se ottaa sitä aina se ottaa aina yhden keskuspisteen sieltä, joka yrittää katsella siitä, niin kuin, että mihinkä klusteriin se kuuluu. Elikkä jokainen Forsilmukan steppi tavallaan ottaa aina yhden sen keskuspisteen, niin kuin mä siinä puhuin, että se ottaa aina yhden pisteen, sitten se piirtää siihen se ympyrä ja katsoo, että mitkä pisteet sinne tulee siihen ympyrän sisälle. Ja sitten se ottaa sen keskustan ja katsoo, että muuttuuko ne pisteet yhtään mikään. Ja sitten jos ei ne muutu, niin sitten ollaan niinku tyytyväisiä, sitten ollaan niinku se koko homma on niinku valmis. Elikkä siis tää ottaa aina niinku yhden stepin. Ja mä käytän tässä tätä shift pointsia, joka tavallaan niinku laskee sen. Ja mä määrittelen ton shift x:n, elikkä sen että missä se x on. Ja sitten se y:n, elikkä sen ympyrän kaaren tavallaan paikan. Ja mä määrittelen ne nyt nollaksi ja sitten mä laitan ton scalean nollaksi. Ja sitten kun mä oon saanut sinne sen toi on se, aina se vuorossa oleva keskusehdokas, sitten tossa on ne kaikki pisteet ja tossa on kernelin panfitti. Niin näiden avulla mä sitten lasken ne painot, elikkä siis täällä oli se monimutkainen matemaattinen tossa, tuolla mä lasken sen käytännössä sen radiuksen. Mut mä käytän tässä niinku näitä veitsejä, elikkä siis painoja. Ja sitten mä lähden muuttamaan sitä kaaren paikkaa. Sitä meidän ympyrän kaaren paikkaa tolla justiin samalla lailla kun me tehdään siellä neuroverkoissa, mutta tässä mä en vaan käytä sitä derivaattaa siinä, mutta siis mä yritän niinku siirtää sitä mahdollisimman niinku lähelle sitä oikeaa kohtaa. Ja mä käytän vielä tuossa tuollaista scale-hommaa, että mä jaan sen tuolla scaleillä, että mä saan sen niinku, että mä saan niitä vähän pienemmäksi niitä juttuja, että ne ei ole niin suuria ne luvut, niin tulee nopeammin. Mutta kun mä skaalaan ne kaikki pisteet samalla arvolla, niin sehän pysyy tavallaan samana se koko homma. Ja sitten lopuksi, kun mä oon saatu nämä hommat valmiiksi, niin mä palautan sen X:n ja Y:n, eli sen missä se on se tavallaan se kaari siellä. Eli mulla on se keskuspiste ja sitten tää palauttaa sen että missä se niinku siitä keskuspisteestä, jos me piirretään viiva, niin missä se on se ympyrän kaari. Elikkä tää tulostaa sen paikan. Ja missä se nyt sitten oli? Se oli tuossa, elikkä se palauttaa sen tonne shift pointseihin, semmoiseen listaan, elikkä se palauttaa sinne niin kuin nämä kaikki
kaikki mahdolliset siitä, siitä tota, eli tavallaan sen, sen ympyrän sieltä. Sen, aina, ne, ja tota, tämä tehdään tosiaan jokaiselle klusterille. Eli se pitää sinne useamman ympyrän, mutta tota, tämä palauttaa aina. Tai siis kun tässä on tämä force-ilmokka, niin se käy kaikki läpi ja yrittää piirtää sieltä kaikki mahdolliset. Ja tota, sitten kun meillä on ne ympyrät siellä laskettuna, niin sitten me katsotaan distanssilla, että se distanssi on esimerkiksi ensinnäkin niin se, se tota, jokaisen ympyrän se i ja sen, sen pisteen etäisyys. Eli siis sen ympyrän kaaren ja sen, sen tota, meidän vuorossa olevan pisteen välinen etäisyys. Ja tota, sitten mä lasken tuollaisen kuin max distanssin, niin siitä, siitä tota, kun mä, ensimmäisellä kerralla mä oon määritellyt sen max distanssin nollaksi, mutta sitten toisella kerralla se on, se on nyt se, mitä, mitä tota, eli mä otan sen, mä otan ton, ensimmäisellä kerralla se tulee tietysti olemaan sillä, että max distanssi on nolla, ja sitten toi distanssi on nyt, että miten pitkä, kaukana se on se piste sitä kehästä. Niin tota, sitten mä katsoin, että kumpi niistä on suurempi, ja sitten se on se max distanssi. Eli tuossa nyt ensimmäisellä kerralla toi on nolla, niin oli toi distanssi, niin mitä tahansa, niin se on sitten max distanssi. Ja tota, sitten mä katson, että toi shifting i, että jos, niin että mä määrittelen täällä tällaisen stop threshold -arvon. Eli tota, jos toi distanssi on suurempi kuin toi stop threshold-arvo, eli täällä mä määrittelen tuon, eli se on tommonen pieni, pieni luku, 0.0004, niin tota, niin jos se on tota niin kuin, toi distanssi on suurempi kuin tää stop thresholdi, niin silloin meillä on tarpeeksi lähellä sitä, sitä, niin kuin sitä oikeaa arvoa, että me ei saada sitä siihen oikeaan klusteriin, niin silloin tämä pysyy edelleen, tämä niin kuin palauttaa edelleen truun. Ja täällä, tässä on justiin se, joka vaihtaa tota, tämä on se, mikä vaihtaa tämän truun niin kuin falseksi. Eli silloin, jos tämä muuttuu falseksi, niin silloin me tiedetään, että se piste on oikeassa paikassa, me ei tarvitse käsitellä sitä enää. Eli noin. Eli katsotaan sieltä aina sen pisteen ja sitten tota, ton, niin kuin niiden pisteiden ja sitten tota, ja sitten sen tota meidän sen ympyrän kaaren niin distanssi, niin sitten me saadaan se distanssi ja sitten me katsotaan sieltä, että mikä on se max distanssi, jos se max distanssi on niin, tässä mutta max distanssi. Eli jos meillä on se max distanssi on pienempi kuin toi stop thresholdi, niin silloin me opetetaan tää tota, eli siis noi ne tota pisteet siirtyy, tai siis taas tulee tää, että pisteethän ei siirry, mutta siis nämä niinku nää piirretyt ympyrät siirtyy tota, niin kuin, hyvin vähän, koska toi max-distanssi tarkoittaa sitä, että kuinka paljon ne niin kuin, maksimissaan muuttuu. Eli siis tämä on tavallaan, että kuinka paljon ne klusterit maksimissaan muuttuu, toi max-distanssi kertoo sen. Niin jos se on pienempi kuin tuo
stop thresholdi, niin silloin me tiedetään, että se on niin kuin sen pitää olla. Niin silloin me voidaan niin kuin breikata tämä homma ja me tiedetään, että kaikki klusterit on oikein, tai kaikki klusterit on oikein. Ja sitten tämän jälkeen, kun me ollaan saanut klusterit, niin sitten me vielä määritellään niiden nämä centerit. Eli käytännössä, että millä värillä me ne piirretään sinne. Ja sitten mä niin kuin annan sinne kaikki, tai annan sinne aina, ei kun siis nyt mä katson väärin. Elikkä tossa, cluster points, elikkä mä annan sinne aina sen yhden pointsin, ja sitten määrittelen sinne tollasen cluster id, jo cluster ids listan, jossa on niinku sen arvo, että mihinkä klusteriin tää meidän piste kuuluu, ja sitten sen klusterin ne keskuspisteet, ja sitten ne ID:t, niin kuin, mikä niiden ID:t on. Elikkä tossa on se klusteri ID, ja sitten mä tallennan sen tuonne taulukkoon. Ja ja silloin, tämä tekee sen, että jos ei siellä ole vielä yhtäkään siellä klusteri-ID:ssä, se on siis tyhjä se taulukko, se len on nolla, eli pituus on nolla, niin silloinhan me otetaan sieltä se yksi piste, mikä meillä on ensimmäinen piste, niin me laitetaan se yhteen klusteriin, koska jos siellä on kaikki ne klusteri, että siellä ei ole vielä yhtäkään klusteria vielä, tai yhtään pistettä ei ole siellä missään klusterissa, niin silloinhan me voidaan ottaa se ensimmäinen. Ja lisätään se sitten sinne noin tuossa, ja annetaan sen arvoksi niin kuin tällä hetkellä ykkönen. Tai aina niin kuin seuraava. Että on se klusteri ykkönen tai kakkonen tai kolmonen. Niin ja sitten jos siellä on, niin sitten me mennään tähän. Ja sitten me katsotaan sieltä tuosta klusterista, katsotaan kaikki, käydään jokainen centeri, niiden cluster centers taulukosta läpi. Ja sitten taas lasketaan distanssia ja sitten katsotaan, että distanssi. Meillä on vielä tällainen kuin cluster thresholdi, eli jos toi on niin kuin, jos toi distanssi, eli se, että miten kaukana se piste on sieltä klusterin keskuspisteestä, niin silloin jos se on pienempi, niin silloin me tiedetään, että se kuuluu siihen klusteriin. Ja sitten me lisätään se sinne taulukkoon. Ja tossa on justiin, että jos se niitä cluster-ID:tä, niin niin se on pienempi se arvo kuin elikkä siis niitä, jos tää i on nyt me ollaan jos toi klusteri-ideitä on vähemmän kuin näitä pisteitä plus yksi. Elikkä siis jos me ollaan nyt menossa pisteessä 5 ja meitä näitä klusterkeskuspisteitä tai klusteri-ideitä, elikkä klustereita on vähemmän kuin se 5, niin niin silloin me lisätään se tuonne klusterin ID, me lisätään tuonne klusteri IDs
taulukkoon tai listaan. Ja sitten kasvatetaan sitä yhdellä ja lisätään myös toi pointsi sinne tota, että mihin klusteriin se kuuluu. Ja sitten lopuksi niin me palautetaan toi klusteri IDS-taulukko, joka kertoo sen, että mihin klusteriin se tietty piste kuuluu. Joo. Ja tota, sitten me tulostetaan, eli tossa nyt on toi tollainen testi data 3 pistettä aina 4 klusterissa, ja sen se tekee noin. Ja tota, sitten mä käytin tällaista scikit-learnista löytyvää make blobs, jolle mä voin antaa, että montako sampleja mä haluan sinne, sitten ne siis tää centers ei ole sitten tähän niin kuin minshiftiin liittyvä keskuspistehomma, vaan se kertoo se, että minkä pisteen ympärille se niin kuin tekee nää. Ja sitten, että millä tota niin kuin, eli mulla on nyt tässä 4 centeriä, eli siis 4 kohtaan. Eli -1, -1, -1, eli se on niin kuin, se on tämä, plus nämä pisteet on piirretty tuohon ympärille. Ja tota, ehkä noin 25 pistettä per klusteri varmaan, jos on 100 pistettä, ja se on 4 laittanut. Eli tämä on tällainen testihomma, millä voi generoida, ja sitten tuossa on se, että mitenkä tiiviisti se laittaa ne pisteet. Ja tota, joo, ja sitten tässä mä käytän sitä omaa tota algoritmiani, ja sitten mä piirrän sen tuohon. Tota, mutta ei varmaan täällä Jupiterissa tarvitsisi tätä. Tässä ympärissä notebookissa ei tarvitse tota PLT-showia, mutta tota, se on nyt joka tapauksessa tuossa. Ei se pahakaan tee, vaikka ei sitä tarvikaan. Ja sitten mä laitan Iris-datasetin sinne ja samat hommat ja sitten ja itse asiassa sitä pitää tosi hyvin niin tänä. Muutamassa kohdassa se menee vähän huonoksi, mutta sitten mä tämän kanssa niin mä tuota panfittia muutin 0.2, eli käytännössä sen ympyrän koko. Ja jos mä anna sille mitään, niin se piirtää sen 0.5. Eli tällä voi niin kuin pikkusen hieno säätää tuota meidän algoritmien salua. Mutta 0.5:lläkin se tuntuu piirtämään ihan kohtuullisen hyvin. Joo, eli tota tämmönen. Ja jos tota, tästä nyt jää jotain epäselväksi, ja niin mulle voi lähettää viestiä, tai sitten mä laitan kuitenkin tämän tota, sen nettisivun, mistä mä oon tähän koodiin näitä ideoita ottanut, ja otin sieltä jopa ihan suoraakin koodiin, niin mä laitan ne tota, sen linkin tuohon kuvaukseen, niin sitä voi katsoa sitten. Joo, mutta tota, me jatketaan seuraavalla kerralla, niin tota, mennään neuroverkkopuolelle taas autodekoodereihin. Mä selitän nyt ensiksi, mitä ne on, ja tota, sitten katsotaan taas koodausta muutama video. Ja sitten mä mietin tässä, että tota, jos sen jälkeen tekisi sitten sen tota, meta-learning ja tota, one-shot videot. Ja sitten lopussa, niin, tai voi sanoa, että viimeisenä aiheena mennään sitten näihin Q-learningiin ja näihin. Eli siis katsotaan, että jos me annetaan esimerkiksi jollekin potille, tota, että se pelaa sakkia, niin tota, se pelaa sitä niin kauan, että se oppii sen. Eli siis tämmöinen, se oppii tavallaan niin kuin käytännössä. Se on tällainen oppiva algoritmi, niin niistä puhutaan sitten viimeiseksi. Ja ne on sitten tosi jänniä juttuja, että niihin,
niihin tota, mä oon tässä nyt jo miettinytkin, että mun pitäisi se Q-learning-algoritmia ruveta tekemään, koska sen treenaaminen kestää tosi kauan. Et katsotaan nyt, että et mitenkä hyvin mä saan sen, niin tota, mä käytänkö jotain, kyllä netistä löytyy jotain valmiita algoritmeja, joita on niin kuin joku tehnyt. Mut mä kyllä haluaisin toteuttaa semmoisen ihan itse ja treenata sen myös ihan itse, koska mä en ole koskaan aikaisemmin sitä tehnyt, että katsotaan miten äijän käy. Mutta jos nyt tulee sellainen aihe, mistä en yksinkertaisesti pysty tekemään videota, että on niin vaikea, niin onhan se hyvä tietysti, että se viimeisessä aiheessa tulee vastaan, mutta ei se pitäisi, kyllä mä oon kattonut noita, miten noita Q-learningin hommia tehdään, että ei, mutta se treenaaminen vaan kestää kauan, se vaatii tota, useita viikkoja varmaan. Luulisin ihan sellaisen yksinkertaisen jonkun Tetriksen. Tai, ja sitten siinä on muuten se, että jos mä teen sen jonkun Tetris tai Pongin tai mitä näitä nyt on, tällaisia yksinkertaisia pelejä. Jos mä teen semmoisen itse ja mä teen siihen sen neuroverkon, mikä pelaa sitä peliä, niin tota, mun pitää vielä laskea se, että mun pitää tehdä se pelikin vielä kaikille. No katsotaan nyt, mutta kyllä mun tarkoitus olisi, että mä teen sen itse. Alusta loppu. No niin, joo. Tota, jatketaan niistä autodecoder-hommista seuraavalla kerralla. Ja tota, kommenttia voi lähettää ja kysymyksiä tästä. Tää meni nyt kuitenkin, vaikka aikaa meni kohtuullisen paljonkin, yli puoli tuntia, niin tää kuitenkin oli aika suppeasti selitetty niin kuin matemaattiselta puolelta. Että jos kiinnostaa enemmän, niin voi laittaa kyllä viestiäkin. Katsotaan, jos pystyn selittämään paremmin. Mutta tota, jatketaan seuraavalla kerralla. Juu, moi.